Yrityksellä mä aloitin siitä on 12 vuotta nyt. Mä aloitin vanhemman timpurin apulaisena silloin ihan ammattikouluaikoina ja siitä sitten kaikenlaisia timpurihommia tuli tehtyä. Työmaalla pyörittiin montun pohjalla ja katoilla käyty paljon. Siitä sitä alkoi opiskelu kiinnostaa Tampereelle ammattikorkeeseen opiskelemaan insinööriksi ja sieltä paperit kouraan ja sitten tietysti takaisin Texonille, niin kuin kaikki kesätyötkin on ollut. Täällä näin hyvä meininki on ollut aina, mukavat johtajat, mukavat kaikki, kenen kanssa tekee aina duunia, hyvä ilmapiiri. 12 vuotta talossa oltu ja ei ole valitettavaa ja toivottavasti vielä ainakin 12 vuotta eteenpäin tullaan pyörimään täällä työmailla.